Toi video meni. Mä en kyllä tiedä näkyykö tossa videolla mitään. Mut tänään me tultiin Laura kanssa heittää kiekkoa. Täällä nyt videolla varmaan näin. Mun pitää mennä puhuu ensin tänne kameran eteen. Oho. Pitää esitellä itteni. No niin, toivottavasti mä oon kameran kohdalla. Tänään on 3.7.2024. Me tultiin tänään Lauran kanssa heittää kiekkoa. Mä en oo heittänyt kiekkoa varmaan pariin päivään. Anteeksi, vuoteen. Pariin vuoteen mä saatan olla vähän ruosteessa. Sitä varten tehdään tässä vähän alkuverrytyksiä. Tärkeintä tässä on huomioida se. Tää on tekniikkalaji. Kyllä. Tää on. Ai. Se on niinku, kattaa nyt. Mä heitän ja kattaa mitä tästä tulee. Ei tuu hyvä. Ei todellakaan tuu hyvä. Joo. Sama. Mä muistan, kerran me pelattiin kyllä. Sä oot ottanut mun videon, mä tein sit slow-moon. Kyllä saata. Mä kyllä päätin sen päivän jälkeen, että mä en ota yhtäkään slow-moon. Siis joo, slow-mo ei kyllä ei. Ne on huono. Pitää olla yhtä linjaa. Tossakin se meni ihan vinoja. Sitten rannet teekö suorana. Sitten sillä että se ei oo yhtään niinku vinossa, jos haluat, että se menee suoraan. Mut jos sä teekö näin laitat, niin totta kai se lähtee niinku tonne. Et sillä on mahdollisimman suorana. Mutta kun ei se ainakaan multa ole. Opsista! Anteeksi. Oli vähän. Joo, kyllä ei. Mä voin käydä kattoo sitä. Heitäpä säkin, niin mennään sitä kattoo. Joo, tosiaan munhan osuma nyt meni vähän huti. Ei todennäköisesti näkynyt. Laura näyttää miten se tehdään. Ei! Kato tonne päin! Joo, mä katon. Mä pistän kameran sinne päin. Munhan siis lensi jonnekin tonne roskiin. Oho, sä heitit jo! Ei saatana! Vähän kaartuu. Yes. Kato. Tosiaan tuolla siis ihan suoraan eteenpäin on toi maali. Tai toi kori. Mulla nyt lähti jyrkästi oikealla, Laura lähti jyrkästi vasemmalla. Ei mitään, yrittää uudestaan. Täällä ollaan Rantakoiviston Bar 6. Bar 6, katsotaan jos me saadaan hyvä puhelinasetelma. Mä en tiedä onko toi kasvi suoraan tuossa kameraissa, ei varmaan. Tai joo, täältä näin tosiaan pitäisi saada suoraan tonne. Toi on 127 metriä kaukana. Suoraan. Suoraan vaan. Tästä vaan. Näin se menee. On vähän korkea. Juu. Vähän korkea on. Ei kaartanut kauheasti. En saat lähteä seuraan. Just näin. Oi! Mut se jää noin lyhyeks. Sekin vähän jää. Hyvä. Kutkut.